Lancia Motorsport-nimimerkin takaa. M5 Turbolla. Onnekseni tuttuja turbolaitteita. Tämä ei voi jättää meitä kylmäksi. Kuunnelkaa ääniä ja katsokaa lanteita. Katsokaa savua! Tuolla GoPro-kameralla kuvattuna hallittua luisua. Hallittua kuin polttamista. Katsokaa savua! Ei se märkä asfaltti ole este savua. Tässä moottori ahdinkin. Jussi ei pysy housuissaan, kun kuuntelee. Todella hieno kuuloista, hienon näköistä näyttävää menoa. Savua tulee. Auto on koko ajan hallinnassa. Vieläkö Heikki viihdyttää niitä? No totta kai. Todella asiallista toimintaa. E34 kyllä tarjoaa hyvää showta meille tänään Kunemalla. Lordi Heikille. Tämä on todella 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 todella.